on erittäin helppokäyttöisiä ja toimivia ja Raakamo on ollut hyvä toimittaja. Maustepalvelu tekee räätälöityjä seoksia suomalaiselle elintarviketeollisuudelle ja hankkii myös raaka-aineet lähinnä maailmalta. Ja oman tuotekehityksen kautta sitten tehdään näistä tarvittavia seoksia. No, meillä oli tässä tämmöinen 3 vuoden investointiohjelma, jossa tehtiin uusi varasto ja sitten uusittiin toimistoa. Ja nyt tällä hetkellä näitä vanhoja toimistoja muutetaan tuotantotilaiksi ja ihan juuri tämän uuden toimiston takia tarvittiin uudet kokoustilat ja siihen myös sit ajanmukainen tekniikka kokousten järjestelyyn ja tämä vierailijajärjestelmä sopi taas tähän laatujärjestelmän vaatimuksiin, eli pystytään hallitsemaan meidän vierailijoita ja tiedetään, ketä on talossa ja milloin on ollut. Raakamo valittiin paikallisuuden vuoksi, palvelujen laajuuden vuoksi, yleisen repertuarin vuoksi, mitä löytyy, ja tietysti tarjous oli kilpailukykyinen. No, neuvottelutiloissa on Cisco Roomkitti kaikissa 3, eli koostuu tämmöisistä tablettitietokoneista, joilla niitä käytetään, ja sitten ovinpelinäyttöjä on myös 3 kappaletta. LG-näytöt 2 kappaletta jokaisessa tilassa. No, henkilöstö on ottanut hyvin vastaan. Tietysti kun on uudet tilat, niin käyttöaste on ollut hyvä. Näitä on päivittäin, varataan kaikkia tiloja. Toimivuus on hyvä. Täällä on hyvä akustiikka, nämä on helppokäyttöisiä. Tällaisia vastaavia ratkaisuja pystytään helpostikin suosittelemaan kaikille, jotka tarvitsevat tämmöistä neuvotteluhuone-tekniikkaa.